Ja morjesta vaan, se on Slinko, Taksmartin parissa. Nyt meillä on taas tällainen tosiaan joulukalenterissa tänään luukku numero 12 aukeaa. Mä en tiedä, mitä kokki tuolla oikein luulee leijuvansa, kun viime kalenterissa veti mua nopeampaa, mutta no, joka tapauksessa. Minä tulen katsoa takaisin maan pinnalle, mulla on jalat maassa. Hyvä, mennään tosiaan jäävuorelle nytten pomppimaan. Huipulle pitää päästä luukku numero mitä, 12, ja joo, katsotaan mitä tästä oikein tulee. Viime luukku oli astetta vähän pitkä, niin tässä luukussa ollaan sitten vähän helpomman parkourin parissa. Joo, toivottavasti ihan 30 minuuttia. Tällä kertaa mä luulen, että tästä tulee sellainen aika pikainen, niin kuin huomaatte, kokki lähti jo juoksemaan. Joo. Ja mä joutun pysähtyyn, kun ei oikein tiennyt mihin mennä. Joo, niin. Se on ihan ymmärrettävää, mutta joka tapauksessa tästä vaan sinne päin. Joo. Tää on käytännössä sellainen, että jos, tässä ei ole checkpointteja, mutta jos tässä mokaa jotain, niin pääsee aina aika helposti takaisin. Siis tämähän on aika lepsuttelu semmoinen. Tää on lepsuttelu verrattuna eiliseen, joten niin ei kai siinä, mutta joka tapauksessa tästä kun pomppitaan, niin se on kuulkaa, itse asiassa oli niinku siinä. 30 sekuntia vedettiin. Älä viitsi, ei tässä niinku, come on, ei tässä kestänyt mitään. No vedetäänkö alle 30 sekuntia kuule, highscore kilpailu. Näin lyhyttä video ei kehtaa julkaista. Jep, just sitä. Aha. Okei, mä oon treenannut tätä. Okei. Nyt ollaan. Ei, viimeinen hyppy. Meni aikaa. 27,5 sekuntia. Nätti. Okei, mä yritän vetää silti paremman ennätyksen. Katsotaan, tässä on nimittäin, tän pystyy vetämään oikeesti ihan jäätävän nopeasti, jos vaan tietää nämä pari hyppyy tästä näin. Siis ei niinku silleen mitään sen erikoisempaa, mutta jos vaan pääsen just tolle, miten mä äsken itse asiassa pääsin muutama hyppy. Joten katsotaan, mä mokasin yhden hyppy, mutta joka tapauksessa siitä tulee 22 sekuntia! Mitä? Siinä! 21 sekuntia! Elä jakso, voi vitsit! Okei, kyllä mä nyt alle 21 sekuntia saan. Tosta noin, mennään. Jes, nyt oli hyvät, mut siinä mä mokasin. Okei, nyt onnistutaan. Nyt vedetään uutta ennätystä. Kattokaa, mä saan kokin kiinni vielä tässä näin. Tolle en saanut, vitsit. Tosta. Nyt mä tein taas ehkä vähän tyhmä hyppy. Meni. Joka tapauksessa, tosta noin. Noin. Ja sit tosta hyppyä perään. 20 sekuntia 95 sadasosaa. Joo! Nyt mennään. Paljon sulla oli? 20.95. Hoi, 20.65. Näin mä lensin taas tosta noin yli. Voi vitsit. Okei, sä pääsit johtoon. Tää menee ihan ok. Ja sit tää menee ihan ok. Ja tää. Ja sit mä menen tosta noin. Ja sit tosta ja näin. Ja nyt tulee muuten hyvän näköinen aika. Mutta sit tän mä aina mokaan. Noin, okei, nyt mä en mokannut sitä, mutta se mä yleensä menen tosi. Meni ihan söi ihan sikana aikaa. Jep, sitä just. Ja sit tohon noin. Niin 20 sekuntia. Toi taisi olla muu ennätys joka tapauksessa. Mutta meitsi lopetelee tää kohtaan. Tuolla kokki näkyy ylhäällä. Tulee tänne näin myös. Joten niin joo. Katsotaan taas ensi videossa mitä silloin tulee. Ja joo, ei mulla muuta, se on. Moikka. Moi.